Singapore Sling on klassikko cocktail, joka on peräisin The Raffles hotellista Singaporesta jo vuodelta 1915. Valmistamme sen Tall Danger -lasiin ja tämä juoma on ravistettu Boston Shakerissa. Eli rakennamme kaikki Boston Shakerin lasiosaan. Aloitamme granaattiomenasokerilla, jota tulee 1 baarilusikka eli 5 milliä. Tämän jälkeen lisäämme likööriä, 1 baarilusikan eli 5 milliä. Lisäksi likööriä, 1 baarilusikka. Tämän jälkeen lisäämme 1 sentin likööriä. Jonka jälkeen giniä 3 senttiä. Tämän jälkeen lisäämme vielä 2 dashia bittereitä. Ja lopuksi 3 senttiä ananasmehua. Näin. Ja hieman tuoretta limemehua, noin 1 sentti. Tämän jälkeen ravistamme juoman. Lisäämme jäät shakerin metalliosaan. Kun ravistatte, käyttäkää aina mahdollisimman paljon jäitä. Suljemme shakerin. Pidämme huolen, että se on kiinni. Ja kun ravistamme lasiosa itseemme päin. Voimakas ravistus. Noin 15 sekuntia. Noin, kun juoma on ravistettu, avaamme shakerin. Täytetään lasi jäillä. Näin. Ja siivilöimme juoman lasiin. Näin. Ja lopuksi täytämme lasin soodalla. Lisäämme 2 pilliä. Ja koristeena käytämme tässä juomassa appelsiinisiivua ja tuoretta mintun tupsua. Ja juoma on valmis. Singapore Sling on klassikko cocktail, jonka uniikki maku syntyy kaikkien ainesosien kombinaatiosta. Täten en suosittele tähän juomaan alkoholitonta versiota, jotta sen maku ei vääristyisi.